Varpunen jouluaamulla. Pieni flunssa. Lumi on jo peittänyt kukat laaksossessa. Järven aalto on jäätynyt lavipakkasessa. Varpunen pienoinen syönyt kesäeineen. Järven aalto on jäätynyt talvipakkasessa. Pienen pirtin portailla oli tyttö kulta. Tule varpu riemulla, ota siemen multa. Joulu on koditon, varpuseni onneton. Tule tänne riemulla, ota siemen multa. Tytö lyönnyt riemuiten, lensi varpu kultaa. Kiitolisna siemenen, otan kyllä sulta. Palkitaan Jumalaa, tahtoo kerran sinua. Kiitolisna siemenen, otan kyllä sulta. En mä ole lapseni, lintu tästä maasta. Olen pieni veljesi, tulin taivaasta. Siemenen pienoisen, jonka annoit köyhälle, pieni sai sun veljesi enkeleitten maasta. Pieni sai sun veljesi enkeleitten maasta. Lumi on jo peittänyt kukat laaksossessa. Järven aalto on jäätynyt talvipakkasessa. Varpunen pienoinen syynyt kesäeineen. Järven aalto on jäätynyt talvipakkasessa. Pienen pirtien portailla oli tyttö kulta. Tule varpu riemulla, ota siemen multa. Joulu on koditon, varpuseni onneton. Tule tänne riemulla, ota siemen multa. Tytön lyönyt riemuiten, lensi varpu kulta. Kiitolisna siemenen, otan kyllä sulta. En mä ole lapseni, lintu tästä maasta. Olen pieni veljesi, tulin taivaasta. Siemenen pienoisen, jonka annoit köyhälle. Pieni sai sun veljesi enkeleiten maasta. Pieni hetki.
rukoilas. Hosianna, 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 kiitetty Daavidin poika, joka tulee Herran nime. Hosianna, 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 kiitetty Daavidin poika, joka tulee Herran nimeen. Hosianna, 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 kiitetty Daavidin poika, joka tulee Herran nimeen. Kodin kynttilät lämpöisin liekein, valaisee kodin tunnelmaa. On lasten rakkaus tuo lämpöinen. Kodin kynttilät valaisee liekin, se valaisee kodin tunnelmaa. On lasten tuo rakkaus sydämellinen, kodin kynttilät valaisee, kodin kynttilät lämpöisin liekein valaisee, kodin tunnelmaa on lämmin, kodin tuo lämpöinen. Ja hipitonttu joukot lasten ja meidän aikuisten. Hiljaa hipitasot ikkunan taa ja kurkki kuka ollut kiltti. Onko meidän Liisa tai Santeri ollut kultainen lapsi tuo? Onko kaikki aikuiset ollut kilttejä? Merkkaa korvatunturille muistiin. He hiipi lasten ja aikuisten ikkunan taa, kuka ollut kiltti. Saako Liisa tai Santo ketään lie, ison tai pienen paketin. On iso paketti tai tuo, on hevosia tai koiranpentu tuo. Voi olla kissan pentu tulosti jollekin kotiin jouluksi tai koiran pentu. Jos lunta tulee kultaisiin, tulee joulupukki korvatunturilt. Se tulee rekiretkellään ja lähtee Petteri ja muiden porojen. Heillä on hevosetkin mukana, jotka lentää lasten sydämiin. Tuolla revon tulten tajassa, Lapin äidin luona, asuu joulupukki kultainen, omuorin kanssa miettii kuka on ollut kultainen. Siellä touta yötä päivää, rakennetaan lapsille ja kaikille lahjoja. On kultaisia paketteja, on villasukkia tai mitä vaan. Voi olla makeisia tai jotain hyvää ja jouluna syödä masut täyteen. On bukkikin mielissään, kun pääsee lasten luo
moikkaamaan. Lapset laulaa pukille aina tuo, haluatko kuulla, oi kuusi puuttuu. Tai mitä lapset ja aikuiset es toittaa ihania säveliä. On lämpö tuo rakkauden, lasten kaikkien rakkauden. Rakkaus. Rakkauden kynttilän lailla, on lämpöisen liekin lailla, on kodin kynttilä lämmin. Voimia tähän arkeen, Ukrainan muut. Toivon sydämestä, että meidän Taiwanissa pysäyttäisi tämä ikävän sodan. Taivaan isä ja enkelit. Pysäytä sota ja paholaiset. Ja pidämme kaikki lapset ja kaikki lastenlapset ja sukulaiset turvana tästä ikävästä. Maailma tarvitsee rakkautta ja lämpöä. Veteraanien sanoi, rauhaa ja rakkautta on lämmin sana tuo. Kodin turva on lämpöinen kuin kodin kynttilän liekin. Missä tunnet sä rakkauden liekin? On lämmin tuo laamia. Tsemppiä arkeen. Pieni bonus. Oi kuusi puu, se valaisee koditunnelmaa. On lapset laittamassa ihania koristeita. Oi kuusi puu, on lapset miettii mielessä. On ihania koristeita, laittaa lapset nuo. Laittaa vanhemmat tuo ihana joulutähden tuo kuusen kultaiseen. Se ohtaa lämpöisenä kodin tunnelmaa. Oi kuusi puhot rakkauden puu kotona. Kun isi on käynyt hakemassa metsäretkellä. Isä kävi pojan kanssa kuusen hakutuu. He kaatoi kultaisen puun kodin tunnelmaa. He kävi sukulaisten kanssa hakemassa kuusi puu. On rakkautta tuo, ihana tuoksu tuo. On käpyjä paljon tuo kuusen mukana. Ja lämmin on tuo rakkauden, oi kuusi puu, rakkauden. Oli tyttö pieni mukana myös hakemassa pientä kuusta. Heillä kaikilla oli tuo, kun äiti näki tuo ihanan kuusen. Oli rakkautta kodin tunnelmassa. Oi kuusi puu, on rakkauden kuusi puu, on lämmin tuo kuusi, lämpöinen liekki. Kultaisia vointia tähän arkeen, pientä ulussa ja mitään muuta. Kaikki ihan muuten hyvin. Ei mitään hätää vielä, mutta välissä vetänyt tuota pääsuunta. En tiedä mikä on. Varmaan johtuu stressistä kuulemma. Joku laskuttaa musta tajuta. Eikö minä päästä tien päälle? Nalle pieni luppa korvaa kodin tunnelmaa. Se halaa lapsukaisia rakkauden. On pieni Nalle luppa korvaa seikkailee aina. Hän miettii lapsille tuo ihania leikkituokioita. On Nalle luppa korva meidän lapsillaan. On ihana tuo kaveri, Nalle luppaa korva. Nalle luppaa korva, seikkaile kotona.
ja tekee ihania leikkejä lasten kanssa. Oi maamme Suomi, synny maa, soi sana kultainen. Hei Laakso, ai rakkaampaa kuin kotimata, synnyi maa, ai kallis isämaa. Kiitos veteraanit kaikesta. Lämmin on tuo veteraanin joulutunnelma. Muistan tuo veteraanin juhlat, missä olen aina ollut mukana. Svenkaamassa on veteraanin puurojuhla kultainen. Veteraanien puurojuhla on kultainen manteli. Kuka saa rakkauden mantelin veteraanin puurojuhlassa? Olenko se minä vai joku muu? Se, ketä sakuuta se mantelin, on onnen manteli veteraaneilla. Se tuo rakkautta, sympatiaa ja tuo turvaa ja rakkautta. On puuro jo mukana. Tsemppiä arkea. Laamia. Nähdään kuulla. Love me you Christmas, love you, kiss me, love it too. Love me Christmas, I love you, kiss me, I love you. Love me Christmas, I love you, kiss me, I love you. Tsemppi arkea. Sydämellä teenä kaikkea. Face ja Insta ja Tube seuraat, ootte ihan avakea ja muut. En pääse salasanoja tekemään, koko ajan keksii salasanoja. Täältä löytyy kaikkea toistaiseksi. Kultaisia hoitaa jokaiselle. Viranomaiselle, poliisille ja muille. Tsemppi arkeen.